Moi, mä oon Brain ja mä näytän teille ihan pankin. Tässä on vähän kettu kaikkea coolia stuffia tässä näin ja tää on vittu, nää on kato cool ja nää on Togolta skämmitty aikoi sitten joo ja sitten nää on vittu vaikea saada 3 RDAG meleet, vittu just ne saatana. Mitäs? Siinä on kuule PK Gloveissa, vittu siinä on vittu kanssa saatana. Ja sit kuule, tää on vittu tää Togon toivoma osio saatana vittu kunnos kilkape vittu evoottelut saatana helvetti. Kato. Ei saatana, nyt vittu lähtee vittu 100 kiloa ainakin. Jumalauta. Siitä nousee. Noin. Siitä nousi. Tää on sit tää vitu hieno saatana. Vitu lame oikeesti saatana, jätkä vaan hyppiä. Tää on sit tää vitus kapeasta, toi vitu Togo saatana räkästää sitä. Se besles muuten tän. Ite en oo ikinä sitten beslennyt, että. Sit tää on tää kape, mitä Togo ei ikinä tuu saamaan vittu. Se on niin vitu evoläski paska saatana saraho roomulukku peris. Sitten tää on tää vittu tämmönen 110 millin viitta, et ei siinä vittu mitään saatana. Oli se arvosta varmaan. Kuka tiet. Siitä nyt lähti vittu sellainen. Vittu täällä on vitusti fanei saatana. Vittu. Ai niin, haluatteko te nähdä vielä lisää pankista? Joo. Kato Quest-kapeekin olisi siellä, mutta ei oo tarpeeksi Quest ei tehty vittu. Tuo puuttuu, vitu läskiquestit siitä puuttuu. Rocking out, smoking kills, vittu homo quest, vittu mä mitä Slayer helmiä tarvii, old school vittu. Ai niin, ja sit tää kaikista rikkainta oppi, en tiedä viittiks näyttää sitä, kai se pitää näyttää. Kattoko, vittu. Pari klueta tullut tehtyä, siinä on kyllä vittu hieno kama. Sitten täällä on tää, saa joka vittu herta, vittu viikon seisoo kun katon tätä. Lumipallo. Sitten vittu, tässä on kaikki Armagearion tuosta kato vähän ja se tuolla kyllä kaatuu Grearat ja muut horot. Jee. Niin ja sitten tähän alkaa katsoa rullaa nää Gredit. Sit vittu kiitos saatana Dogolle, että oot niin vittu huora jakari paska. Ja sitten Dead Boy Modelille. Toivottavasti me tavataan joskus.